No niin, patikointi jatkuu. Tämän päivän ohjelmassa 12 kilsaa kuumanansa pahtavaa kalderan reunaa. Tavoitteena olisi ensiksi lähteä tästä Fiirasta liikenteeseen, mennä seuraavaan kylään, joka näkyy tuolla, ja jatkaa matkaa saaren kaupunkina kauneimpana pidettyyn kylään Iiaan, joka näkyy ihan pienenä pisteenä tuolla kärjessä. Näyttää, että olisi vähän enemmän kuin 12 kilsaa, mutta katsotaan miten menee. Näköalat tässä matkalla on ihan siistit. Ainoa pelko on kuumuus, joka porottaa tuolta taivaalta aika armottomasti. Katsotaan, tässä voi tulla ihan hieno reissu. Matkaoppaan mukaan aikaa tähän 12 kilsaan meni sellaisen 3 tuntia. Mutta itse kun on tietysti niin tiukassa kondiksessa, niin hommaa menee varmaankin, veikkaisin, 2,5 tuntia. No niin, matka jatkuu. No niin, matka taustalla siintävää Iiaako jatkuu. Ja tätä matkaa ei todellakaan tule kaduttua, koska näköalat on jotain ihan mieletöntä. Mä oon mennyt tätä saarta aikaisemmin ristiin ja rastiin mönkiällä ja skootterilla, mutta pakko kyllä sanoa, että mikä ei voita omia jalkoja. Koet kaiken niin läheltä ja niin sopivalla vauhdilla, että sä ehdit kans nauttii siitä. Ihan uskomatonta. Apropos, tuolla ihan kärjessä on Kaaroksen majakka. Siellä on käynyt myös saaren toisessa päässä on Iian kaupunki. Siellä on käynyt myös. Meille tulee jalkaisin vallotettua ainakin tää puoli rannikosta. Tähän asti tää tie on ollut tosi easy. Pahimmillaankin se on ollut tällaista suomalaista hiekkatietä muistuttavaa. Nyt pieni epäilys on tuon Vuorennyppylän suhteen, että millaiselta keli näyttää siellä. No niin, patikointi on suoritettu. Aikaa 3 tunnin reissuun menikin vaan vähän päälle 2 tuntia. Suurimmaksi haasteeksi tosiaan osoittautui se auringon melkoinen pahde. Pientä punotusta on ehkä käsistä havaittavissa. Mutta koska kävely oli kuitenkin aika vaan vähän sen rasittava, niin aion kyllä kävellä sitten takaisin myös tonne Fiiraan. Veikkaisin villisti, että päästään alle 2 tunnin, koska valokuvat tuli otettua jo tulomatkalla. Pienenä huomautuksena pitää kyllä mainita, että mahdollisuudet oli kesän parhaaseen lomakuvaan, mutta pokkarikameran automatiikka petti ratkaisevalla hetkellä. Tulokset näkyy sitten myöhemmin loma-albumista. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä Iian kaupungista. Nättiä.